Hyvää iltaa ja hauskaa, että olet päätynyt katsomaan tätä videota, joka on luonteeltaan erityislaatuinen. Kyseessä on nimittäin minun 200 tilaajaa juhlavideoni. Ja joo, se nyt ei ole ihan valtaisa määrä tilaajia, se 200, tiedän sen, mutta toisaalta, kun ottaa huomioon, että mä olen hyvin pieni striimaaja, hyvin, tai YouTubea ja hyvin niche, erityis sisällöllä, niin 200 on minusta sellainen, että minäpä teen videon sitä juhlistamaan. Mä teen itse asiassa 2 videota. Ensimmäinen niistä on tämä, jonka näette nyt. Ja jos katsotte tämän saman tien, niin huomenna tulee englanninkielinen video, koska englanninkielelläkin ihmiset ovat tykänneet videoita syystä tai toisesta katsoa. Ja siis peli, kuten näette, on Chuck Yeager's Air Combat by Brent Iverson. Nyt jää epäselväksi, että onko se Chuck Yeager vai Brent Iverson, joka on pelin takana. No, eipä oikeastaan sillä. Welcome to Chuck Yeager's Air Combat. Chuck Yeager on lentäjä, joka ensimmäisenä maailmanhistoriassa ylitti äänen nopeuden ja jäänyt siinä mielessä historiaan, mutta oli myöskin lentäjä Korean sodassa muistaakseni, jo toisen maailmansodan aikaa. Ja hänen mukaansa on nimetty tämä peli. Chuck Yeager ylitti äänen nopeuden 50-luvun alkupuolella, ja huomattavaa on, että se on vieläkin elossa. Ikää sillä on melkein sama, mutta on edelleen maisemissa ja tota noin sinänsä hauskaa. Mutta syy, minkä takia pelaamme tätä peliä, on se, että tämä on yksi lentosimulaattoreita, joita mä olen simulaattoreita tietysti pienellä lainausvarausmerkillä, että tämä nyt on hyvin, hyvin alkeellinen nykypäivän mittakaavassa. Mutta tänään mä oon lentänyt aikanaan ihan valtavasti. Mitä se tarkoittaa nyt käytännössä, niin minun lentosimuloinnille niin noin myöhemmin, niin se on tietysti vähän hankala sanoa, mutta kuitenkin tuli lennettyä aika paljon tällä, ja tietysti kaikki vaikuttaa ja kaikki on ollut merkittävässä asemassa. Äänet mä itse asiassa tässä vaiheessa laitan aika paljon pienemmälle, koska kyllä ne todellakin on noin ärsyttävät, joten laitetaan ne ihan suosiolla varsin pienelle. Niistä tulee vielä ärsyttävämmät silloin, kun sinne laittaa lisää tehoa. Ja PC-speakerillä erityisen ärsyttävä. Niin kuin varmasti ainakin minun vanhempani muistavat siitä, että mä pelasin tätä aika usein, ja tää todellakin piti näin ärsyttävää ääntä. Kissakin lähti menemään, kun on niin ärsyttävä ääni. Tämä on tosiaan F-14 jetti, varsin nopea. Oho! Ai, mulla on... Herranjestas, mulla on... Eikö mä oonkaan invincible? Kuis mä nyt tolleen niinku jäin henkiin, vaikka mä osuin... Ah, se oli easy landings, koska mä osuin tohon... Tohon kiitorataan. All right. Gear up. Huomatkaa realismi. Approach install, annetaan lisää virtausta. Tässä on jonkinlainen kartta. Hetkinen, se sai tosta, mutta miten sitä zoomataan? Tälleen. Se on varsin tyhjänään missään, joten tässä... Siis tää on pelejä sarjassamme hyvin vanhoja, jotka tuli aikana, kun pelien mukana tuli vielä noi ohjekirjat. Mulla oli tää peli ihan
laillisesti ostettuna versiona, niin mulla on ollut se 183-sivuinen ohjekirja, mikä tämän mukana tulee, joka tarvitaan tämän pelin avaamiseen. Okei, mä hain ne nyt netistä, koska mulla ei ollut sitä tallessa, mutta olen siis aikoinaan omistanut tämän pelin ihan laillisena softana. Ja joo, kartta näissä nyt ei ole mikään ihan valtavan suuri, niin siinä on vähän sellainen, että no, mitäs tällä nyt sitten voi tehdä. Huomioitavaa myös on, että nopeus on maileina tunnissa, mikä ei auta mua yhtään, koska mä oon silleen, että mitä se tarkoittaa? Eikö ne voisi olla solmuina? Solmut olisi just niinku kivoja. Mutta koska tämä on combat simulator, niin voi ampua. Huomatkaa realistiset äänet ja grafiikat, mitkä tulee. Jaha, ja sitten stallattiin. Lisää tehoja sitten vaan. Hetkinen, mistäs lähtikään ohjus, vai onkohan mulla ohjuksia? Mä en ole itse asiassa varma, onko mulla ohjuksia. Okei, mä keksin miten... siinä lähti ohjus! Realismi. Kuulkaa, ei nykypäivänä näin realistisia videopelejä saa edes kaupasta! Kokeillaanpas kun ollaan näin hyvin sattumoisin kiitoradan kanssa yhdessä, niin miten sujuu laskeutuminen. Tää peli muistaakseni, kyllä tää varmaan tuki joystickia, mutta ei mulla kyllä koskaan tässä mitään joystickia ole. Flapsit alas, gear alas, thrust zero, ja kauhean elegantteja näitä ohjauksia tässä nyt ei oikein osaa tehdä, kun... Ui, kerrasta oikein. Noin hienosti tuli tehtyä Traffic Circuitia. Alun perin mun suunnitelma oli tehdä tämä juhlavideo siinä, kun johdan Vatsimissa onnistuneen checkoutin jälkeen, mutta mun checkout ei onnistunut ja itse asiassa siinä tuli esiin sellaisia jo pitkään kyteneitä henkilöristiriitoja, joihin mä nyt en mene sen enempää, koska ihan turha myöskään kaivella niitä haavoja sen syvempään, kun on tarkoitus, mutta kuitenkin, no, sanon siitä sen verran, että näin yli 30-vuotiaana ihmisenä jotenkin ei jaksa lähteä sellaiseen nokitteluun ja nillittämiseen. Joskaan kyse ei ole siitä, mä en pahastunut siitä, että mä feilasin sen checkoutin, koska mä vähän mietinkin, että jos se jostain jää kiinni, niin se jäi just siitä kiinni, mistä se jäikin, mutta se tapa, millä asia hoidettiin, niin se jäi kaivelemaan hyvin pahasti sellaisia asioita, jotka oli kaivellut jo aikaisemminkin. Mutta tosiaan mä nyt en siitä sen enempää... lennetäänpä historiallinen lento. Vietnam. Katsotaas, mitäs täällä on. Protect the B-52. B-52 Bomber. Semmoinen peli oli, jossa oli tuollainen äänisample, joka sanoi tolla tavalla, niin se on jäänyt mieleen, että semmoinen aina se. Just classic. Ah niin, tässä voi olla vietnamilaiset ja tässä voi olla jenkit, samoin kuin toisessa maailmansodassa voi olla kummallakin puolella. Katsotaas. Escort. Ei nyt oikein jaksa innostaa. Se, mitä mä tein paljon tässä, niin oli tää Create Mission. Ja se on hyvä vielä, kun tää lähtee vielä tällaisessa tarinankerronta tavassa. There are walls in my F4 at 10,000 feet when I jumped to. Ja sit pitää valita joku
kone, ja tietysti koska on reilu, niin aina täytyy miettiä joku, mikä olisi mahdollisimman vanha lentokone. Niin kuin esimerkiksi ME-109s. The guys on those planes were amateur. Ja sitten voi lähteä John ja liikkeelle. Ja siellä ne on. Ja nyt maailman... Itse asiassa tässä on vähän semmoinen ongelma, että kun mä oon niin paljon modernimmassa koneessa kuin noin, niin mä kuulin niin paljon kovempaa, että no, nyt mä jo hukkasin ne. Ups, en mä halunnut time compressionia, kun mä halusin targetin, mutta miten tässä targetoitiinkaan? Ihmisiä plus, ei se oli zoom. Tää sujuu hyvin. Mä oon nimenomaan, tehän ootte mun striimeistäkin huomannut, että mä nimenomaan oon niinku hyvä tässä niinku taistelulentämisessä. Se on mun tää leipälaji. Ah, no niin. Enteristähän se oli. Se oli muuten jännä. Se enter tuli ihan niinku lihasmuistista. Approaching stall. Kylläpä tää muuten stallaakin helposti tää. Vaihdetaan mistä snapista mä vaihdoinkaan aseita? Vaihdetaan joku tosi reilu ohjus. Niinku lämpöohjaava ohjus. Tommosia vanhoja koneita vastaan, joissa ei varmasti ole mitään. Jaha. Mä luulin, että ne oli lämpöohjaavia. Ei ne ollutkaan. No derm. Joo, kuten huomaatte, niin ehdottomasti tää on mun vahva laji tää nimenomaan tämä taistelulentäminen. Mutta eikö oo advanced grafiikat, kuule näitä silloin ihmeteltiin, että kyllä se on huima, kun toi niinku maan muodot niinku tason vai tai noi korkeuden vaihtelut, nekin näkyy ja kaikkea. Ja kyllä tää varmaan tuki joystickia, mutta en tiedä kuinka kaksisia joystickia silloin on ollut, niin mä pelaan nyt näppäimistöllä. Mulla ei myöskään täällä, kun mä oon edelleen täällä reissussa, niin mulla ei oo joystickia mukana. Katsotaan, jos mä saisin nyt edes nää. Ne ei kauheasti kyllä mulle tunnu uhkaa aiheuttavan myöskin, mutta ai niin, mä vain valitsin, että ne oli amateur. Nyt mulla ei kuampuu. Kuinka se nyt on reilua? Täytyy tehdä tämmönen nokkela käännös, niin ne kyllä ne varmaan. Itse asiassa varmaan helpoin tapa mun on välttää niiden tulitus on se, että mä vaan painaisin täysillä eteenpäin, koska se ei kyllä. Koska ne ei kyllä noin. Okei, nyt se lentää suoraan, mikä on huono. Kääntyi se kuitenkin. Joi, mä osuin siihen. Vähäks mä oon taitava. Toi ääni varmaankin on se, että kuten huomaatte, tämän pelin äänimaailma on nimenomaan mitä mainioin ja mukavin. Niin sehän meni hyvin. Kerta kaikkiaan loistavasti.
Ei nyt voisi tallata, kun mä oon just kääntymässä afterburnerit päälle ja kaikkea, ei silloin voisi tallata. Huomatkaa myöskin, kuinka ihanan rauhoittava tää nyt noissa afterburnereissa on. Laitetaanpa sen pois. Wow, melkein törmäsin siihen. Jumaliste, mä oon hyvä tässä! Mut hei, tuolla on lentokenttä. Laskeudutaan sinne, annetaan noiden mennä. Siihen lopputulokseen, että hei, ei Vietnamin sodan aikaan käyty enää toisen maailmansodan taisteluita, niin unohdetaan kaikki, ollaan kavereita ja mennään laskeutumiseen. Sitten jossain vaiheessa mä näytän, mikä tässä on kaikkein hienoin ominaisuus tässä pelissä. Senkin lisäksi, että tosiaan rakennukset näkyy. Muistaakseni, kukaan tääkin niitä pelejä, joissa muuten noin rakennuksetkin, ne voi... No mulla ei ole yhtään ohjuksia näin jäljellä. Pystyykö tässä näitä rakennuksiakin tuhoamaan? Onko kohteliasta nyt mitä? Tässä ei taida... LHX Attack Chopperissa pysty. Pysty tuhoamaan rakennukset ympäriltä ja se oli aina... Siinä on itse asiassa hyvin samanlaiset grafiikat, se on saman kehitysstudion peli, mutta siinä tosiaan niin kuin Attack Chopper kertookin. Niin se on helikopteripeli. Muuten se on... Heat time compressionia. Se oli hauska tossa, koska pitkään mä assosioin, ennen kuin mä osasin englantia ihan täysin, niin kersana mä oletin, että chopper tarkoittaa ainoastaan helikopteria. Ja sit mä ihmettelin, kun tuli semmonen ohjelma telkkarista, joka oli niin kuin joku fixing choppers tai joku semmonen. Mä ajattelin, että hei siistii, jengi korjailee helikoptereita. Ja sitten mä olin kauhean pettynyt, kun ne siinä käyttelikin jotain tai korjailikin jotain ihme moottoripyöriä. Mitä? Etkö tykännyt vai? Häh? Bullet hit ratio 0%. But hey, your plane's condition undamaged. Jos mä en muuta osaa tehdä, niin mä osaan kyllä laskeutua tässä pelissä, jos ei sen kummempaa. Ikävä kyllä tällä ei pysty lentämään mitään hienoja reittilentoja, koska se on enemmän mun leipälaji. Mun itse asiassa tämän videon piti olla tosta Microsoft Flight Simulator 2-tonnisesta. Täällä on oikein se Professional Edition, jossa oli ensimmäistä kertaa lennonjohto. Ja sitten se onkin se sama lennonjohto, joka on FS10 asti. Ihan sama, ja taitaa olla Prepare Daysakin sama lennonjohto. Mä en ole ihan varma. En muista. Onko niissä sitä enää ollenkaan, vai onko sen suosiolla jättänyt sen pois? Mutta joka tapauksessa mun piti tehdä se, koska sehän oli hyvä, että 200 tilaajan kunniaksi Flight Simulator 2000, mutta se ei toimi moderneissa tietokoneissa, niin sen takia pelasimme Chuck Yeager's Air Combatia. Mutta joka tapauksessa, johtui se mistä johtui, niin kiitän kauheasti kaikkia, jotka on katselleet videoita tämän sinä aikana, kun olen tehnytkin jatkaa niiden katsomista tälläkin hetkellä, ja muistakaahan käydä liittymässä Discordiin, jos se on teidän innokkuutta tukeva asia, että semmoinenkin on olemassa. Ja sitten on vielä se keräys sinne assemblyihin, missä näillä näkymin mä oon joka tapauksessa menossa assemblyihin striimaamaan viikonlopuksi lentosimulaattoreita, mutta en ole ihan vielä varma, ja jos haluatte auttaa sen toteutumisessa ja sen todennäköisyyden, tai toteutumistodennäköisyyden nostamisessa, niin käykäähän ihmeessä, jos vaan irtonaista rahaa on, niin heittämässä GoFundMeihin. Linkit löytyy tuosta alapuolelta. Joka tapauksessa nyt minä kiitän
kaikkia 200 tilannutta kaikista 200 tilauksesta ja toivotaan, että kiinnostus näitä enemmän ja vähemmän hervottomia ja erikoisia striimejä kohtaan jatkuu jatkossakin.